Oppitunti 1. Kirjakaupan seikkailut. Se on hienoa. Löydän alueelta usein hyvän valikoiman kirjakauppoja. Todella. Tykkään käydä kirjakaupoissa. Mitä yleensä etsit? Nautin sekä klassisten romaanien että uusien julkaisujen selaamisesta. Se kuulostaa upealta. Pidän piilotettujen helmien löytämisestä. Kyllä. Joskus voi löytää kirjoja, joita on vaikea saada muualta. Täysin. Ostatko mieluummin myymälässä vai verkossa? Nautin myymälässä selaamisen ilmapiiristä, mutta netissä käyminen on kätevää. Olen samaa mieltä. On mukavaa, että molemmille kokemuksille on vaihtoehtoja. Suunnitellaanpa päivä tutkiaksemme yhdessä paikallisia kirjakauppoja. Oppitunti 2. Beach Essentials. Otetaan rantapyyhkeet ja aurinkovarjo. Täydellinen. Ne ovat välttämättömiä hauskalle päivälle rannalla. Kyllä, ja meidän pitäisi myös tuoda aurinkovoidetta suojaamaan ihoa. Täysin. On erittäin tärkeää pysyä turvassa auringossa. Mitä muuta mielestäsi tarvitsemme rantapäiväämme? Välipalat ja juomat olisivat myös mahtavia. Hyvää pohdintaa. Nesteytys on tärkeää, varsinkin helteellä. Kyllä, ja jotkut kevyet virvokkeet pitävät energiamme yllä. En malta odottaa rantamatkaamme. Oppitunti 3. Valokuvaustaidot. Terävien ja tasaisten kuvien ottaminen on olennaista upeiden kuvien saamiseksi. Täysin. Mitä tekniikoita käytät varmistaaksesi sen? Suosittelen aina käyttämään jalustaa vakauden vuoksi. Se on hieno vinkki. Se auttaa ehdottomasti välttämään epäselvyyttä. Kyllä, ja suljinopeuden säätäminen voi myös vaikuttaa paljon. Olen kuullut sen. On kiehtovaa, miten asetukset vaikuttavat lopputulokseen. Täsmälleen. Erilaiset valaistusolosuhteet vaativat erilaisia säätöjä. Entä koostumus? Onko sinulla vinkkejä siihen? Kyllä. Kohteen oikea rajaus voi parantaa kokonaiskuvaa. Oppitunti 4. Päivittäistavaroiden ostoslista. Otetaan juustoa, jogurttia ja tomaatteja ateriaamme. Kuulostaa hyvältä. Voimme tehdä niistä herkullisen salaatin. Kyllä. Emmekä voi unohtaa WC-paperia, se on välttämätöntä. Täysin. On aina hyvä, että niitä on paljon käsillä. Tarvitsemmeko jotain muuta ruoanlaittoseikkailuomme? Ehkä leipää voileipiksi. Hieno idea. Se täydentäisi piknikimme täydellisesti. Kyllä, ja meidän pitäisi napata hedelmiä jälkiruuaksi. Rakastan hedelmiä. Se on virkistävää ateriamme jälkeen. Oppitunti 5. Sopimuksen kohokohdat. Kerro siitä kaikki. Varma. Jaan kaikki kohokohdat kanssasi. Se kuulostaa hienolta. Mitkä ovat avainkohdat? No, sovimme maksuehdoista ja projektin aikataulusta. Hyvä. Ne ovat tärkeitä, jotta kaikki pysyy raiteilla.
Täsmälleen. Keskustelimme myös suorituksista ja odotuksista. Se on tärkeää. Se auttaa välttämään väärinkäsityksiä myöhemmin. Kyllä, selkeys on avainasemassa kaikissa sopimuksissa. Onko muita yksityiskohtia, joita meidän pitäisi harkita? Oppitunti 6. Rutiinien seuraaminen. Noudatatko jotain tiettyä rutiinia tai videota harjoituksissasi? Seuraan yleensä YouTube-videota tai sovellusta, joka opastaa minua harjoituksissa. Se kuulostaa tehokkaalta. Mitä kanavia suosittelette? Rakastan seurata fitnesskanavia, jotka keskittyvät erilaisiin harjoitustyyleihin. Se on hyvä idea. Monipuolisuus pitää asiat mielenkiintoisena. Täsmälleen. Se estää minua kyllästymästä rutiineihini. Lisäksi visuaalinen opas voi olla todella hyödyllistä. Varmasti. Se auttaa ylläpitämään oikeaa muotoa harjoitusten aikana. Minunkin pitäisi alkaa seuraamaan joitain videoita. Oppitunti 7. Ruokaostokset. Se on hienoa. Mitä tuotteita ostit tänään? Sain omenoita, banaaneja ja porkkanoita. Hienoja valintoja. Ne ovat terveellisiä välipaloja. Kyllä, yritän pitää jääkaapini täynnä tuoreita tuotteita. Se on fiksua. Se kannustaa terveellisempiin ruokailutottumuksiin. Täsmälleen. Lisäksi rakastan smoothien tekemistä noista hedelmistä. Se kuulostaa herkulliselta. Onko sinulla suosikki smoothie-resepti? Sekoitan yleensä banaanit jogurtin ja appelsiinimehun kanssa. Nam. Täytyy kokeilla tuota yhdistelmää. Oppitunti 8. Suunnittelu eteenpäin. Joo, olen miettinyt. Vaikuttaa kätevämmältä, varsinkin kouen. Joustavuutta se tarjoaa, eikö niin? Täsmälleen. Vaihtoehtojen olemassaolo tekee elämästä paljon helpompaa. Kyllä. Arvostan sitä, että voin valita, miten suhtaudun tehtäviini. Auttaako se mielestäsi tuottavuuteen? Ehdottomasti. Sen avulla voin muokata aikatauluani tarpeen mukaan. Se on hieno pointti. Joustavuus voi johtaa parempiin tuloksiin. Kyllä, ja se vähentää stressiä odottamattomien tilanteiden sattuessa. Olen täysin sitä mieltä, että löydän tapoja helpottaa elämää. Oppitunti 9. Kielten esteettömyys. Kaksikielinen henkilökuntamme on täällä varmistaakseen, että kieli ei ole este vieraillemme. Se on upeaa. On tärkeää, että jokainen tuntee olevansa tervetullut. Täysin. Viestintä on avainasemassa erinomaisen palvelun tarjoamisessa. Kyllä, ja se auttaa rakentamaan luottamusta eri taustoista tulevien vieraiden kanssa. Oikein. On hämmästyttävää, kuinka kieli voi yhdistää ihmisiä. Täsmälleen. Mielestäni se parantaa vierailijoiden yleistä kokemusta. Olen samaa mieltä. Se osoittaa, että arvostamme monimuotoisuutta ja osallisuutta. Kyllä, ja se vahvistaa yhteisöämme.
Pidän siitä, että olemme sitoutuneet murtamaan kielimuurit. Oppitunti 10. Canyon Adventures. Turistit voivat ajaa kapeita polkuja alas laakson pohjalle muulien selässä. Kuulostaa niin hauskalta kokemukselta. Kyllä. Toisella puolella on kanjonin kallioseinä, joka on henkeä salpaava. Voin kuvitella. Näkymien täytyy olla uskomattomia sieltä alhaalta. Täysin. Se on ainutlaatuinen tapa tutkia maisemaa. Pidän siitä, että luonto tarjoaa tällaisia seikkailunhaluisia aktiviteetteja. Kyllä, ja se on loistava tapa arvostaa ympäristön kauneutta. Haluaisin kokeilla sitä joku päivä. Minä myös. Se olisi unohtumaton seikkailu. Oppitunti 11. Ympäristönäkökohdat. Muuten kehittyvät elämänmuodot kuolevat. Se on vakava huolenaihe. Se korostaa suojelun tärkeyttä. Kyllä, veden, lämmön ja erilaisten resurssien määrä on kriittistä selveytymisen kannalta. Täsmälleen. Meidän tulee olla tietoisia ympäristövaikutuksistamme. Mielestäni koulutuksella on tärkeä rooli tietoisuuden lisäämisessä. Täysin. On tärkeää opettaa muille kestävästä kehityksestä. Me kaikki voimme tehdä osamme suojellaksemme planeettamme. Kyllä, jokainen pieni teko on tärkeä ja kasvaa ajan myötä. Toivottavasti yhä useammat ihmiset ovat ympäristötietoisia. Oppitunti 12. Historialliset tapahtumat. Toinen tällainen sopimus toteutettiin menestyksekkäästi Pariisissa. Todella. Mikä tuon sopimuksen luonne oli? Uhri oli vaaraton ja iäkäs entinen pääministeri. Se kuulostaa kiehtovalta. Mitä tapahtui tapahtuman aikana? Se herätti paljon huomiota ja herätti kysymyksiä eettisyydestä. Voin kuvitella. Tällaisilla tapahtumilla voi olla merkittäviä poliittisia seurauksia. Kyllä, on kiehtovaa, miten historia voi muokata ajankohtaisia asioita. Täysin. On tärkeää ottaa oppia näistä menneistä tapahtumista. Olen samaa mieltä. Historia toistaa usein itseään, jos emme ole varovaisia. Oppitunti 13. Maksuaikataulut. Toimimme tyypillisesti 45 päivän maksuaikataululla. Voimmeko säätää sen vastaavasti? Kyllä, voimme varmasti keskustella vaihtoehdoista tarvittaessa. Siitä olisi apua. Joustavuus voi helpottaa taloussuunnittelua. Täysin. On tärkeää, että molemmat osapuolet viihtyvät. Kyllä, ja selkeät sopimukset voivat estää väärinkäsitykset myöhemmin. Mielestäni meidän pitäisi hahmotella kaikki kirjallisesti. Se on fiksu idea. Dokumentaatio pitää meidät vastuullisina. Viimeistetään nämä yksityiskohdat pian. Oppitunti 14. Jooga-asennot. Harjoitellaan joitain asentoja, kuten Warrior 2. Ne ovat yksinkertaisia ja tehokkaita. Täysin. Rakastan sitä, kuinka helposti jooga voi olla kaikille. Hienoa. Onko muita harjoituksia, joita minun pitäisi sisällyttää? Kyllä,
jotkut kevyet venytykset olisivat täydellisiä lämmittelyyn. Se kuulostaa hyvältä. Lämmittely on avain vammojen ehkäisyyn. Täsmälleen. Lisäksi se auttaa meitä keskittymään ja rentouttamaan mieltämme. Kyllä. Olen innoissani voidessani sisällyttää nämä rutiinimme. Minä myös. Tehdään siitä säännöllinen harjoitus. En malta odottaa, että näen, kuinka parannamme ajan myötä. Oppitunti 15. Laulun kirjoittaminen ja hitit. Joten kerro minulle lauluntekijästä. Mikä on tarina? Tämä oli ongelma Fosterille. Hänen ensimmäinen hittikappaleensa oli "Oh Susanna". Oi, se on klassikko. Mitä haasteita hän kohtasi? Hän kamppaili saada tunnustusta aluksi kappaleen suosiosta huolimatta. Se kuulostaa kovalta. Miten hän lopulta selvisi näistä haasteista? Hän jatkoi kirjoittamista ja esiintymistä, mikä auttoi häntä keräämään seuraajia. Sinnikkyys on avainasemassa musiikkiteollisuudessa. Täysin. On innostavaa nähdä, kuinka päättäväisyys maksaa. Haluaisin kuulla lisää hänen matkastaan. Oppitunti 16. Ostosasetukset. Joo, löysin muutaman hyvän vaihtoehdon. Mitä tarkalleen ottaen etsit? Yritän löytää uusia kenkiä, mieluiten jotain mukavaa. Se on fiksua. Etsitkö jotain erityistä, kuten juoksukenkiä? Kyllä, haluaisin parin, joka on hyvä kävelyyn ja rentoihin retkiin. Hienoa. Siellä on niin monia merkkejä. Tiedän. Yleensä tarkistan arvostelut ennen päätöksentekoa. Se on hyvä strategia. Se auttaa varmistamaan, että saat laatua. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että ne kestävät pitkään. Käydään yhdessä liikkeet läpi. Oppitunti 17. Sopeutuminen ja mukavuus. On hienoa nähdä, kuinka mukava hän viihtyy uudessa ympäristössään. Kyllä, uuteen paikkaan sopeutuminen voi olla haastavaa. Täysin. Sinun on oltava valmis oppimaan uusia tapoja ja uutta kieltä. Se on totta. Se voi todella rikastaa kokemustasi. Kyllä, se auttaa myös uusien ystävien saamisessa. Täsmälleen. Kulttuurin ymmärtäminen auttaa murtamaan esteitä. Ihailen niitä, jotka ottavat askeleen ja muuttavat ulkomaille. Minä myös. Vaatii rohkeutta astua pois mukavuusalueeltasi. On palkitsevaa, kun hyväksyt muutoksen. Oppitunti 18. Tarjousten löytäminen. Minusta taksit ovat melko kalliita kyytiin verrattuna. Se on totta. Jakaminen voi olla paljon taloudellisempaa. Kyllä, ja näet usein arvioidun hinnan ennen varausta. Täsmälleen. Se auttaa sinua budjetoimaan matkakulut paremmin. Käytätkö joitain tiettyjä sovelluksia kyydin jakamiseen? Käytän yleensä Uberia tai Lyftiä, ovat aika luotettavia. Sama täällä. On mukavaa, että vaihtoehdot ovat käden ulottuvilla. Kyllä,
ja voit valita erilaisia ajeluja tarpeidesi mukaan. Arvostan tätä joustavuutta. Se helpottaa matkustamista. Oppitunti 19. Taukojen pitäminen. Oletko harkinnut taukoja koko päivän? Täysin. Lyhyet tauot auttavat minua lataamaan energiaa. Huomaan, että se parantaa myös keskittymistäni. Kyllä. Poistuminen töistä muutamaksi minuutiksi voi tyhjentää mielesi. Täsmälleen. Käyn usein kävelyllä tai venyttelen. Se on hieno idea. Liikkuminen auttaa virkistämään kehoa ja mieltä. Kyllä, ja on mukava hengähtää hetki. Olen täysin samaa mieltä. Se on välttämätöntä tuottavuuden ylläpitämiseksi. Tehdään tavaksi muistuttaa toisiamme tauoista. Oppitunti 20. Kärsimyksen todistaminen. Vapaaehtoiset ovat todistajia, jotka kertovat maailmalle tapahtuvasta julmuudesta. Se on uskomattoman tärkeää työtä. Ne tuovat tietoisuutta kriittisistä asioista. Kyllä, ja heidän tarinansa voivat inspiroida toimintaan ja tukea. Täysin. On elintärkeää, että ihmiset ymmärtävät näiden tilanteiden todellisuuden. Ihailen heidän rohkeuttaan jakaa niin vaikeita kokemuksia. Minä myös. Vaatii paljon rohkeutta puhua. Heidän ponnistelunsa voivat johtaa merkitykselliseen muutokseen yhteiskunnassa. Kyllä, ja se rohkaisee myös muita osallistumaan. Toivottavasti useammat ihmiset ymmärtävät työnsä tärkeyden. Oppitunti 20. Palvelut ja asetukset. Kun etsit paikkaa, mitkä palvelut ovat pakollisia sinulle? Se riippuu mieltymyksistäsi. Yleensä haluan hyvän keittiön ja pyykinpesumahdollisuuden. Ne ovat välttämättömiä. Pidän tärkeänä myös viihtyisää oleskelutilaa. Kyllä. On tärkeää tuntea olonsa rentoutuneeksi omassa tilassaan. Pidätkö enemmän kuntosalista vai uima-altaasta asuntokompleksissasi? Kuntosali olisi hyvä mukavuus, mutta uima-allas on mukava rentoutumiseen. Olen samaa mieltä. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä mukavuuksista. Täsmälleen. Kannattaa miettiä, mikä parantaa elämäntapaasi. Tutkitaan yhdessä joitain vaihtoehtoja. Oppitunti 22. Historiallinen konteksti. Fletcher Christian purjehti takaisin Tahitille lopulta. Se on kiehtova osa historiaa. Mitä tapahtui sen jälkeen? Hän purjehtii Bountylla asumaattomille Pitcairnin saarille. Vau, sen on täytynyt olla rohkea matka. Kyllä, se oli merkittävä askel uuden elämän perustamisessa. Voin vain kuvitella, millaisia haasteita he kohtasivat matkalla. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka tällaiset tapahtumat muokkaavat historiaa. Kyllä, nämä valinnat voivat johtaa dramaattisiin muutoksiin yhteiskunnassa. Haluaisin kuulla lisää heidän kokemuksistaan. Oppitunti 23. Kulinaariset tapahtumat. Olen innoissani voidessani kokeilla kaikkien kotitekoisia ruokia potluckissa. Se kuulostaa upealta.
Se on mahdollisuus edistää yhteisöllisyyttä. Kyllä, ruoan jakaminen tuo ihmiset aina yhteen. Täysin. Rakastan kokeilla erilaisia reseptejä eri kulttuureista. Minä myös. Se on kuin kulinaarinen seikkailu. Mitä ruokaa aiot tuoda? Ajattelen pastasalaatin tekemistä, se miellyttää yleisöä. Se kuulostaa herkulliselta. Tuon kuuluisan jälkiruokani. Täydellinen. En malta odottaa, että pääsen maistamaan sitä. Oppitunti 24. Historiallinen vaikutus. Tiesitkö, että valloittajat tuhosivat Amerikan suuret intiaanisivilisaatiot? Kyllä, se on traaginen osa historiaa. Kokonaisia kaupunkeja ja kyliä oli tuhottu. On sydäntä särkevää ajatella kulttuurin ja ihmishenkien menetystä. Täysin. Monilla näistä sivilisaatioista oli rikkaat perinteet ja tieto. Mietin, kuinka erilaiset asiat olisivat voineet olla, jos ne olisivat säilyneet. Tuo on mielenkiintoinen ajatus. Heidän panoksensa yhteiskunnalle oli korvaamaton. Kyllä, ja tämän historian ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää menneiden epäoikeudenmukaisuuksien tunnustamiseksi. Olen samaa mieltä. On tärkeää oppia historiasta, jotta vältytään toistamasta virheitä. Jatketaan keskustelua siitä, kuinka voimme lisätä tietoisuutta näistä asioista. Oppitunti 25. Ruokaostokset. Hain juuri maitoa meijeriosastolta. Selvä. Pitäisikö meidän hankkia välipaloja myöhemmäksi? Kyllä, kuulostaa hyvältä idealta. Mitä sinulla on mielessä? Ehkä sipsejä tai popcornia elokuvailtaan. Hienoja valintoja. Rakastan välipaloja katsoessani elokuvia. Minä myös. Se tekee kokemuksesta paljon nautinnollisemman. Pitäisikö meidän harkita myös joitain terveellisempiä vaihtoehtoja? Täysin. Entäpä pähkinät tai granolapatukat? Täydellinen. Lisätään ne ostoskoriin. Oppitunti 26. Yhteistyö. Mielestäni meidän on löydettävä hyödyllinen ratkaisu tähän ongelmaan. Olen samaa mieltä. Työskentelemme yhdessä varmistaaksemme sen tehokkuuden. Täydellinen. Mitä toimenpiteitä meidän pitäisi tehdä ensin? Keräämme kaikki tarvittavat tiedot tilanteen analysoimiseksi. Kuulostaa hyvältä. Meidän tulee myös ottaa kaikkien palaute huomioon. Kyllä, se auttaa meitä ymmärtämään erilaisia näkökulmia. Samaa mieltä. Kun meillä on kaikki, sovitaan toinen tapaaminen keskustelaksemme siitä. Se on hieno suunnitelma. Odotan innolla edistymistämme. Minä myös. Yhdessä voimme löytää parhaan tavan edetä. Oppitunti 27. Aamurutiinit. Minun täytyy pukeutua päiväksi. Voi, unohdan aina pedata sänkyni. Minullekin käy joskus niin. Se on niin yksinkertainen tehtävä. Kyllä, mutta se saa huoneen näyttämään niin paljon siistimmältä. Täsmälleen. Tunnen oloni aina organisoidummaksi, kun sänkyni on pedattu. Sama täällä.
Se luo positiivisen sävyn tulevalle päivälle. Muistutetaan toisiamme petaamaan sänkymme aamulla. Hieno idea. Pienillä tavoilla voi olla suuri merkitys. Odotan innolla, miten se vaikuttaa aamuihimme. Oppitunti 28. Häämatkasuunnitelmat. Minkä häälahjan hän antoi sinulle häämatkalla? 2 lentolippua Havaijille. Haluan tutustua saariin. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Havaiji on niin kaunis kohde. En malta odottaa, että pääsen rentoutumaan rannalla ja nauttimaan maisemista. Kyllä. Onko sinulla suunnitteilla erityisiä aktiviteetteja? Haluan snorklata ja patikoida tulivuorilla. Kuulostaa uskomattomilta seikkailuilta. Kyllä, ja odotan innolla, että pääsen myös kokeilemaan paikallista ruokaa. Veikkaan, että ruoka tulee olemaan herkullista. Oppitunti 29. Kiireiset aamut. Kiirehdin valmistautumaan töihin tänään. Voi ei. Oliko sinulla aikaa aamiaiselle? Valitettavasti jätin sen väliin tänä aamuna. Se on kovaa. Aamiainen on niin tärkeä aloittaa päivä oikein. Tiedän. Tunnen oloni yleensä energisemmäksi hyvän aterian jälkeen. Kyllä, nopea smoothie tai hedelmä olisi voinut olla hyvä vaihtoehto. Ehdottomasti. Täytyy suunnitella huomenna paremmin. Se on hieno idea. Aamut voivat olla hektisiä, mutta hyvä aamiainen auttaa. Laitan herätyksen vähän aikaisemmin ensi kerralla. Oppitunti 30. Ympäristönäkökohdat. Lohen kalastuksesta saastuminen vahingoittaa eläimiä, kuten harmaakarhua, hirviä ja kauriita. Se on todella huolestuttavaa. Se vaikuttaa koko ekosysteemiin. Kyllä, heidän elinympäristönsä tuhotaan, mikä vaarantaa heidän selviytymisensä. On sydäntä särkevää nähdä, kuinka ihmisten toimet vaikuttavat villieläimiin. Täsmälleen. Meidän on puolustettava parempia ympäristökäytäntöjä. Täysin. Luonnonvarojen suojelu on ensiarvoisen tärkeää tuleville sukupolville. Uskon, että tietoisuuden lisääminen on avain muutokseen. Kyllä, muiden kouluttaminen voi johtaa vastuullisempaan käyttäytymiseen. Jatketaan keskustelua tavoista edistää ympäristötietoisuutta. Oppitunti 31. Positiivinen palaute. Se on hyvä merkki. Esittivätkö he kysymyksiä esityksen aikana? Kyllä, heillä oli muutamia kyselyitä, jotka osoittivat olevansa kihloissa. Se on rohkaisevaa. Se tarkoittaa, että he ovat kiinnostuneita aiheesta. Täsmälleen. Heidän kysymyksensä olivat oivaltavia ja ajatuksia herättäviä. Rakastan, kun yleisö osallistuu sellaiseen. Minä myös. Se tekee keskustelusta paljon dynaamisemman. Tunsitko itsesi varmaksi vastatessasi heidän kysymyksiinsä? Kyllä, olin hyvin valmistautunut, mikä auttoi paljon. Se on hienoa. Jatketaan tätä vauhtia seuraavaa esitystä varten. Oppitunti 32. Jäätelön himo. Maustettu jäätelö on aina herkkua.
Nam. Saat minut nälkäiseksi. Onko sinulla jokin maku, jota rakastat? Nautin todella minttusuklaalastuista, se on niin virkistävää. Se on klassikko. Itse rakastan keksejä ja kermaa. Nämä ovat molemmat herkullisia valintoja. Oletko kokeillut ainutlaatuisia makuja? Kyllä, minulla oli kerran laventelijäätelöä, oli yllättävän hyvää. Vau, kuulostaa mielenkiintoiselta. Haluaisin kokeilla sitä. Sinun pitäisi. On kiva kokeilla erilaisia makuja. Suunnitellaan pian jäätelöretkiä. Oppitunti 33. Kokoussuunnitelmat. Tavataan supermarketin sisäänkäynnillä. Kunnossa. Nähdään siellä kello 14.00. Hienoa. Varmistan, että olen ajoissa. Minä myös. En halua odottaa sinua. Pysytään suunnitelmassa, jotta saadaan kaikki tehtyä. Kyllä, ja voimme juoda kahvin jälkeenpäin. Se kuulostaa täydelliseltä. Se on mukava tauko ostosten jälkeen. Täysin. Odotan innolla iltapäiväämme. Minä myös. Tehdään tästä päivästä tuottoisa. Oppitunti 34. Tuoretuotteet. Hienoa. Varmistan, että saat tuoreimmat saatavilla olevat. Se kuulostaa fantastiselta. Rakastan sitä, kun tuotteet ovat tuoreimmillaan. Kyllä, se todella muuttaa makua. Mistä hedelmistä tai vihanneksista olet eniten innostunut? En malta odottaa niitä kypsiä mansikoita ja rapeita kurkkuja. Täydellisiä valintoja. Mansikat sopivat mainiosti myös smoothieihin. Täsmälleen. Ja rakastan kurkkujen lisäämistä salaatteihini. Pitäisikö minun napata myös yrttejä makujen parantamiseksi? Kyllä, ehdottomasti. Tuoreet yrtit voivat nostaa mitä tahansa ruokaa. Teen listan, jotta emme unohda mitään. Oppitunti 35. Nopeusennätykset. He kulkivat liian nopeasti suuren jäävuorikokoelman läpi. Se kuulostaa riskialtiselta. Yritettiinkö he tehdä nopeusennätystä? Kyllä, he yrittivät rikkoa nopeimman ylityksen ennätyksen. Vau! Se on aika kunnianhimoinen tavoite. Se on. Mutta jäävuorten läpi navigointi voi olla uskomattoman vaarallista. Täysin. Turvallisuuden tulee aina olla etusijalla, varsinkin äärimmäisissä olosuhteissa. Ihmettelen kuinka he onnistuivat tasapainottamaan nopeuden ja turvallisuuden. Se vaati varmasti paljon taitoa ja huolellista suunnittelua. Ehdottomasti. Meidän pitäisi selvittää, kuinka he valmistautuivat siihen matkaan.